loppuvaiheessa, että heistä ei ainakaan vielä ole Kotilan ja Talasjoen uhkaajiksi. Ja Vasalalla taas on uhkaajia vielä vähemmän. Toistakin kierrosta on taitettu jo yli puolet ja etumatka Marko Kotilaan on noin 50, ehkä 60 metriä. Ja se on aika reilu johto tässä kisassa, vaikka tietysti vauhti vähitellen uuvuttaa myöskin Samuli Vasalan, mutta niinhän se pitää ollakin juoksussa, että kun maali on saavutettu ja sivuutettu, niin silloin myöskin energiavarastot on tyhjennetty. Talasjoki edelleen kolmantena, mutta Astrid on tällä hetkellä melko raskas. Ja takana tuleva Tuomo Lehtinen saattaa ehtiä vielä Talasjoen kiinni ja jopa ohi. Joten se tilanne voi vielä muuttua ja aika sopivalla etäisyydellä Tuomo Lehtisen takana tulee kilpailun viides mies, joka on Kim Bergdahl. Eli tämä asetelma on pysynyt täysin muuttumattomana. Viiden kärkijuoksijan järjestys läpi tämän toisen kierroksen on menty aivan samalla asetelmalla, mutta välimatkat vain ovat muuttuneet joko suuremmiksi tai sitten hieman pienentyneet, mutta mestarin nimestä ei liene epäselvyyttä. Samuli Vasala juoksee maasta mestariksi myöskin Lapualla, niin kuin teki viime vuonna silloin, kun kilpailu käytiin Vehkalahdella ja sitä ennen. Mestaruudet tulivat vuosina 97 ja 96. Mitä tämä sitten enteilee tulevaa ratakautta varten on tietysti ennenaikaista sanoa, mutta kyllä maastomestaruus, etenkin jos se tulee selvällä erolla, aina on hyvä tae siitä, että kaikki on kohdallaan ja juoksun pitäisi sujua myöskin sitten, kun juostaan ratajuoksuja. Vuosi sitten Vasala voitti mestaruuden 14 sekunnin erolla Marko Kotilaan. Saattaa olla, että tällä kertaa ihan samaa eroa ei tule, mutta toisaalta tämä Samulin juoksu tällä hetkellä näyttää sen verran hyvältä, että voi olla, että Kotilakin lopussa sitten höllää sen verran, kun huomaa mestaruuden karanneen. Ja Kim Bergdahlkin on ohittanut jo Mikael Talasjoen, jonka yltiöpäinen taktiikka ei kestänyt, mutta olihan se oikea taktiikka pysyä mestarin vauhdissa mahdollisimman pitkään. Mestari tänäkin vuonna miesten lyhyellä matkalla on Turun Urheiluliittoa edustava Samuli Vasala, jolla on noin 60 metrin etumatka Marko Kotilaan. Ja mestaruus heltiää ajalla, joka painuu alle 11 minuutin. Eli toinen kierros meni melkein samaan vauhtiin kuin ensimmäinen 5.23 ja tämä toinen 5.26 suunnilleen. Marko Kotila, Pohlammin urheilijat. Tämän matkan hopeamitalisti tänä vuonna, eli mitaliketju saa hyvää jatkoa. Ja sitten lopussa on parasta vauhtia jälkipään joukosta pitänyt Kim Bergdahl, joka juoksee maaliin kolmantena. Hänen takanaan hyvin aloittanut Mikael Talasjoki neljäs, Tuomo Lehtinen viides. Joten se järjestys ei muuttunut muuta kuin, että Bergdahl ohitti Talasjoen. Ja sitten seuraavalle tilalle, eli kuudenneksi kisassa juoksee Anders Rokkas, Porvoon urheilija. Samuli Vasalalle tuli neljäs mestaruus yleisessä sarjassa. Lopulta näytöstyyliin eroa kakkoseen Marko Kotilaan kertyi 10 sekuntia. Kim Bergdahl hyvän kirinsa ansiosta tänään kolmanneksi ennen Mikael Talasjokea, Tuomo Lehtistä, Anders Rokkas ja Sami Valtosta, Christian Jägeriä ja lista eteenpäin sisältää aika tuttuja nimiä. Tämä oli ensimmäinen suurkatselmus yleisurheilussa tällä kaudella, mutta jatkoa seuraa kesän mittaan. Ja Samuli Vasalan haastattelun näette urheiluruudussa tänä iltana. Minä vielä kiitoksia. Joo, vielä äidille terveisiä ja äitien päivää vaan. Moi moi. Simo Vannas johti 5 kierrosta, mutta viimeisellä kierroksella, eli 2 kilometrin pätkällä, kaksikko Jari Matinlauri, Juha Helsteen jätti työjuhdan taakseen. Ja kahden kilpailijan kirikamppailussa Jari Matinlauri oli lopulta ylivoimainen, voittain mestaruuden 7 sekunnin erolla ennen Juha Helsteeniä. Simo Vannas joutui tyytymään pronssimitaliin.
Naisten 6 kilometrin matkalla oli hieman samanlainen kuvio alusta alkaen. Minna Pihala johti 2 kierrosta, mutta viimeisellä kierroksella Marjo Venäläinen karkasi muilta ja otti mestaruuden 4 sekunnin erolla Maria Söderströmiin. Ja myöskin estejuoksijana tunnettu Johanna Risku ohitti Minna Pihalan ja Riskulle näin naisten kisassa pronssimitali. Miesten 4 kilometrin matka oli päivän odotetuin, koska Samuli Vasalan valmistautuminen kesän ratajuoksuihin on sujunut sen verran hyvin, että näyttöä odotettiin ja näyttö saatiin. Vasala johti käytännössä kisaa alusta loppuun asti ja voitti 4. mestaruutensa 10 sekunnin erolla Marko Kotilaan. Lopussa hyvin kirinyt Kim Bergdahl juoksi pronssilla. Omalta osalta niin kuin valmennusohjelma etenee ihan noin suurin piirtein suunnitelmassa ja nyt huomenna mä lähden vuoristoleirille vajaksi 3 viikkoa tuonne Pohjois-Italian vuoristoon ja siitä saan sitten puhtia niin kuin rataharjoittelu kautta ja siellä aloitellaan sitä jo ja sieltä haetaan sitten niin kuin vauhtia sitten radalle ja kilpailut alkaa sitten ihan piirikunnallisista tommosista niin kesäkuun alusta ja siitä sitten niin kuin kilpailullisia tavoitteita sitten oikeastaan ensimmäisenä niin on Eurooppa-kappi ja sitten eka 10 sitten on tuolla Paavo Nurmen kisassa Turussa. 90 vuotta myö. Nu är det en mycket viktig sak, ska jag säga det här. Helme, team, andan och allting. Handen på hjärtat. Om du inte skulle ha de här kompisarna.